Terve, terve, terve kaikki kuuntelijat ja katselijat. Mun nimi on Isak Rautio ja mä oon teidän juontaja tänään. Tämä on FutuCast. Muistakaa tilata kanava, muistakaa kommentoida, jos tämä jakso herättää teissä ajatuksia, muistakaa tykätä meistä ja vaikka arvostella meidät Spotifyssa, jos kuuntelette meitä siellä, tai Apple Podcast, tai muut alustat. All right, hypätään suoraan jaksoon. Turha tässä aikaa tuhlailla. Terve Ben Furman, psykiatri ja ratkaisukeskeisen terapian harjoittaja. Kouluttaja, joo. Tervetuloa FutuCastiin. Aloitetaan helpolla kysymyksellä. Modernin maailman paradoksi. Elintaso on vuosikymmeniä noussut ja jollain monilla mittareilla elämä on menossa parempaan suuntaan länsimaissa, mutta silti vaikuttaa siltä, että me ollaan onnettomampia tai meillä on vahvempi merkityksettömyyden tunne kuin ehkä koskaan ennen. Onko tämä vaan sen takia, että me ollaan tietoisia näistä asioista vai onko tämä oikeasti ilmiö, joka on todellinen? Kyllä mä luulen, että se on ihan todellinen ilmiö, että siinä on nyt vähän sekä että tuossa tulin Sveitsistä eilen, niin sielläkin ne sanoi, niillä oli niitä lukuja, mä en nyt muista niitä numeroita, mutta ne sanoi niin kuin niitä lukuja, että kuinka paljon kouluissa on oppilaita, joilla on mielenterveysongelmia tai joilla voidaan sanoa olevan mielenterveysongelmia. Ne on kauhean niin kuin hälyttäviä ne luvut, ne on 40% tai jotain tämmöisiä hämmentäviä ja sama on Suomessa, että ja sitten on tämä meidän, jos me nyt olisi jotain tilastoja niin kuin tästä työuupumuksesta tai opiskeluuupumuksesta tai kouluuupumuksesta, niin mä pelkään pahoin, että ne on aika hurjaa ne luvut ja sitten maailman selittäjät tulee, että mistä tämä nyt johtuu, mutta kyllä mä luulen, että sun kysymyksessä oli vähän niin kuin jo jotain vastauksen poikasta, koska kyllä se varmaan kuitenkin liittyy jotenkin siihen yhteisöllisyyden katoamiseen, että silloin kun ihmiset kuuluu johonkin kirkkoon tai partioon tai poliittiseen puolueeseen, niillä on niin kuin se joku sosiaalinen miljöö, missä ne niin kuin kokee olevansa ihminen paikallaan, on tarkoitusta elämällä. Kyllä mä luulen, että se pitää paikkansa, että ihmisen täytyisi jotenkin saada kuulua olevansa jossain joukossa. Ja sama pätee koulussa, että jos ne oppilaat on siellä koulussa niin kuin, että tämä on paska paikka ja mä en tiedä täällä mitään ja nämä on ihan tyhmiä nämä kaikki ihmiset ja nämä opettajat on vielä tyhmempiä. Että se niin kuin kuulu sinne, että se niin kuin pakosti joudut olemaan siinä. Niin se ei kyllä niin kuin varmaan tee hyvää ihmisen henkiselle hyvinvoinnille ja sitten tätä voisi laajentaa vielä, no joo, koet sä olevas niin kuin sun perheessä niin kuin toivottu perheenjäsen vai mä oon musta lammas, mä en kuulu edes meidän perheen. Jos sä kuulu mihinkään, niin ihminen varmaan kärsii siitä aika paljon ja sen takia mä ajattelen kanssa, että kaikki tämmöiset mielenterveyspalvelut, niin ne pitäisi vähän niin kuin miettiä uudestaan, koska jos pysähdyt miettimään sitä, niin meillä on hirveän yksilökeskeiset kaikki mielenterveyspalvelut. Se tarkoittaa, että kun sulla on jotain häikkää, niin sitten sut ohjataan jollekin terapeutille tai lääkärille, joka antaa sulle lääkettä tai jotain. Mutta kuitenkin sua hoidetaan niin kuin ikään kuin tämmöisenä häiriintyneenä tapauksena, joka tarvitsee jonkunlaista tukea tai hoitoa tai muuta. Mutta voisihan sen ajatella toisinkin, että ihmiset, jotka kärsivät erilaisista mielenterveysongelmista, niin ne on niin kuin ajautunut vähän sivuraiteille jotenkin siinä yhteisössään, työpaikassaan, koulussa, päiväkodissa. Ja sitten niin kuin sen intervention, jolla niitä autetaan, niin sen pitäisi jotenkin edistää sitä yhteenkuuluvuuden leimautumisen tapahtumaa. Mutta nyt mä luulen, että meillä on semmoisia palveluja, jotka päinvastoin lisää vaan yksinäisyyttä ja tunnetta siitä, että sä oot erilainen, niin kyllä toi on tärkeä kysymys, että miten me tätä yhteiskuntaa pyöritetään niin, että ihmiset olisi edes kohtalaisen onnellisia. Toinen helppo kysymys. Miksi tämä yhteisöllisyys on sun mielestä modernissa maailmassa niin pirstaloitunut asia? Miksi ihmiset kokee
heikommin voivansa kuuluvansa johonkin identiteettiryhmään tai yhteisöön? Siinä mielessä vaikea kysymys, että varmaan joku sosiologi niin kuin ehkä paremmin osaisi tätä purkaa ja analysoida, mutta mä voin niin kuin omalta osaltani vastata. Siis omalta osalta tarkoittaa mun ammatillisen puolen. Ja mä uskon, että tällä medikalisaatiolla, eli medikalisaatio nyt siis tarkoittaa sitä, että kun ihmisillä on häikkää, pulmaa, ongelmaa, niin medikalisaatio tarkoittaa sitä, että me niin kuin annetaan sille ihmiselle se diagnoosi. Ja sitten se itsekin ajattelee, että mulla on nyt tämä, mulla on tämä ADHD tai mulla on tämä autismin kirjo tai mulla on tämä Turette tai mulla on tämä depressio tai mulla on tämä persoonallisuushäiriö. Niin kuin tavallaan ruvetaan se tapa, miten mielletään sitä, että ei mene hyvin, niin on psykiatrisoiva. Eli niin kuin häiriöajattelua, että sus on niin kuin joku häiriö ja sun pitäisi mennä niin kuin hoitoon ja sulle pitäisi järjestää hoitoa. Yhteiskuntakin on melkein velvollinen niin kuin järkkäämään sulle nyt kuntoutusta ja hoitoa, kun sus on tämmöinen vika. Niin se voi olla aika haitallinen ajatus. Ja mä oon huomannut, että mä en ole kyllä ihan ainoa, joka tätä niin kuin yrittää tuoda. Että nyt mä oon nähnyt artikkeleita jossain, tiedätkö, tyyliin New York Timesissa ja mä oon nähnyt jonkun tanskalaisen TV-haastattelun. Niin mä en ole ihan ainoa ihminen, joka olisi niin kuin valmis sanomaan, että tämä ei ole hyvä trendi, tämä psykiatrisointi. Toisin sanoen niin kuin meidän ongelmien leimaaminen mielenterveyshäiriöksi tai psykiatrisiksi häiriöksi. Ja sitten niin, että ihmiset itse omaksuu sen ajattelun, että heillä on se häiriö. Ja sitten koko yhteiskunta niin kuin tavallaan määrittelee kaikenlaiset häikät. No, mä vähän pahoin pelkään, että sitten tulee sellainen noidankehä, joka pahentaa sitä ongelmaa, jonka, mistä se nyt sitä alun perin on tullut, mutta meidän ikään kuin ratkaisut ei paranna sitä, vaan pahentaa sitä, jos näin uskaltaisi sanoa. Joo, kiinnostava ajatus. Okei, mutta jos koetaan vähän päästä tuota syvemmälle, sä et kuitenkaan väitä, etteikö autismin kirjo tai ADHD tai Turet olisi oikeita, miten voisi sanoa, syndroomia, oirekirjoja. Tai onko ne niin kuin todellisia ilmiöitä, joille on järkeä asettaa jonkunnäköistä leimaa ylipäätään, tai onko se tässä joku muu ongelma, se, että me keskitytään tähän liikaa? Niin, tämä on vähän tämmöinen poliittinen kysymys. Monet ihmiset on hyvin kiintynyt siihen diagnoosinsa, ja ne kokee, että se on ollut valtava helpotus heille, kun on saanut sen diagnoosin, mutta tässä on niin kuin tavallaan eri tasoja, että tätä voi niin kuin tarkastella ikään kuin yhden ihmisen näkökulmasta. Sulle ymmärrän. Mä ymmärrän, että sulle on ollut suuri helpotus, kun sä oot saanut sen diagnoosin ja se on niin kuin sua auttanut ja nyt nämä lääkitykset. Keskustelin just yhden lastenpsykiatrin kanssa. Hän sanoi, että nythän on niin kuin niin tavallista, että lapset saa sen ADHD-diagnoosin. Ja se paine lääkäreille, että pitää kirjoittaa lääkitystä näille lapsille, jotka on siis levottomia tai keskittymishäiriöisiä tai ovat kauhean motorisesti aktiivisia tai saavat raivareita. Usein ne saa raivareita ja sitten ihmiset ei tiedä, miten näille raivareille pitäisi tehdä. Sitten ne lapset yleensä saa sen lääkityksen kaikkialla länsimaissa nyt. Se on niin kuin yhä useampi lapsi saa diagnoosin, yhä useampi lapsi saa lääkityksen. Sitten kun ne saa sen lääkityksen, se niin kuin auttaa aluksi, että tämä on hyvä, että nyt meni pari kuukautta ihan paljon paremmin koulussa ja koulustakin tuli viestiä. Mutta ei se sitten niin kuin pidemmän päälle autakaan. Sitten rupesi miettimään, että oliko tämä nyt sitten hirveän viisasta, että näille kaikille lapsille, joilla on tätä keskittymisongelmaa, jos ne kaikille laitetaan nyt sitten tietenkin se diagnoosi, sitten laitetaan se lääkitys, niin siitä tulee niinku sellainen lupaus, vähän niin kuin me luvataan teille, että tätä pystytään hoitamaan lääkkeille. Oho, vihdoin tuli jotain apua tähän ongelmaan, kun me ollaan kaikki oltu niin pulassa tämän lapsen käyttäytymisen kanssa. Kiitos. Sitten meni vähän paremmin. Sitten, se lääke auttoi.
No sitten vähän kuluttua käymään, että ei se niin auttanutkaan. Ja sitten pitäisi vaihtaa se lääkitys toiseksi lääkkeeksi, jos se toinen sitten kuitenkin sopisi paremmin. Ja sitten on vielä kolmaskin lääke, mihin se voidaan vaihtaa. Ja sitten usein käy niin, että jos ei se sitten mikään niistä auta, niin sitten pitää vielä toinen lääke laittaa siihen päälle. Niin 40% lapsista, oliko tämä nyt USA:n luku, joilla on joku lääke määrätty mielenterveysongelmaan tai ADHD tai tämmöisen, niin on enemmän kuin yksi lääke. Että niillä on sitten 2 tai 3 lääkettä. Ja kukaan ei tiedä, mitkä ne on ne yhteisvaikutukset, kun niitä lääkkeitä alkaa olla monta. Niin mä tarkoitan, että tästä asiasta puhuminen ei ole hirveän helppoa, koska jotkut ihmiset oikeasti se on sama kuin masennuslääkkeestä puhuminen. Tosi vaikeaa, koska joku sanoo, mulla ei olisi hengissä enää, jos en mä olisi saanut sitä lääkettä. Eikä ne välttämättä ole edes valehtelä. Niin, mutta mistä me voidaan tietää, että jos ne ei ole saanut sitä lääkettä, niin sitten ne olisi ehkä saanut jotain muuta. Ja onhan masennuksen hoitovaihtoehtoja pilvin pimein erilaisia keinoja ja kaikista hoidoista, mitä ikinä keksitty, löytyy ihmisiä, jotka sanoo, että jos mä olisi tätä saanut, tätä sähkösokkia, tai jos mä olisi saanut tätä lääkettä, tai jos mä olisi saanut tätä kylpylähoitoa, tai jos mä olisi saanut tätä meditaatioterapiaa tai joogaa. Tai niitä on niin paljon erilaisia hoitovaihtoehtoja, että se on aika vaikea sitten niin kuin keskustella, koska ihmiset on sitä mieltä, että tämä oli mulle pelastava ratkaisu. Joo, kauhean kiva kuulla, että se oli sulle pelastava ratkaisu, mutta kyllä niitä pelastavia ratkaisuja on monenlaisia, koska ihmiset yleensä kyllä paranee. Mutta näissä lääkkeissä on vähän niin kuin se ongelma sitten, että ne helposti kroonistaa. Että tämä ADHD, jos me nyt otetaan se esimerkiksi, niin siinä on vähän se, että sit kun se on se lääkitys laitettu, sitten kaikki ikään kuin toivoo, että se auttaa ja sitten se ei niin kuin autakaan, niin sitten se alkaa se niin kuin rumba, lääkerumba. Vaihdetaan lääkettä, lisätään annosta, vähennetään annosta. Pannaan toinen lääke tähän vielä lisäksi. Tässä voi mennä monta vuotta, kun näitä lääkkeitä sitten pelataan ja taas vähennetään, taas lisätään. Sitten alkaa mennä äidiltä hermot. Nyt täytyy äidillekin laittaa lääkitys, että äiti kestä. Ja mä en edes vaan vitsaile, vaan näin oikeasti käy aina välillä. Niin sitten me ajaudutaan tämmöiseen hyvin yksilökeskeiseen tapaan lähestyä tätä ongelmaa, joka alkaa jo vaikuttaa koko yhteiskunnan tasolla. Että koko yhteiskunta alkaa, meillä on paljon tätä tautia ja meidän täytyy nyt antaa niille lääkityksiä. Jos ei lääkitykset auta, meidän täytyy antaa niille ihmisille terapiaa. Ja sitten jos tällä kaikella on jotain tekemistä sen kanssa, mistä me aloitettiin puhumaan, että ihmiset kokee jotenkin, että mä en kuulu joukkoon tai mä oon erilainen tai kaikki muut on tommosia, mä oon tämmönen. Ja jos ihmisillä on tää olo ja jos se on yksi syy siihen, että tulee niin sanottuja mielenterveysongelmia, niin sitten tämä ei ole hyvä trendi. Tämä menee niin kuin, tämä vie just väärään suuntaan, kun pitäisi olla kaikkea sellaista, että ai sulla on ollut tollaista. No tiedätkö, että täällä on muitakin, kello on ollut tollaista. Pidetäänkö jo pieni palaveri porukalla, koska tässä on yksi tyttö, jolla oli just tollaista samanlaista keskittymisongelmaa kuin sulla, niin haluaisit sä jutella senkään, koska se on nyt päässyt kuiville, sillä oli tosi vaikeaa vielä viime vuonna koulussa. Olisiko se kiva, jos te tapaisitte? Ja sitten mä tunnen vielä, jos se lähtisikin niin kuin toiselle linjalle, että se on enemmän niin kuin, ai sulla on burnouttia tuolla töissä, joo. No missä firmassa sä oot? No teikö siellä firmassa, teidän firmassa on monia muitakin, kenellä on. Pitäisikö meidän joku tämmöinen palaveri järjestää, missä kaikki niin kuin yhdessä mietitään, mitä me tehdään tälle. Ehkä pitää tehdä joku muutos yrityksi, ehkä pitää niin kuin itse kasvaa ihmisenä jotenkin, että oppii sanomaan ei tai mitä se sitten ikinä on. Mutta etteikö ne ihmiset voisi niin kuin keskenään lähteä miettimään ratkaisuja niihin ongelmiin. Sen sijaan, että jokainen erikseen työnnetään johonkin mielenterveysputkeen sen takia, että sen ensin tekee sen testi, millä se laskee ne pisteet. Niin, tässä on nyt vähän niin kuin tavallaan 2 eri maailmaa, että meillä on tämä lääketieteellinen maailma, joka rullaa omallaan painollaan ja se on kuin eräänlainen lumipallo, sitä on tosi vaikea pysäyttää, koska kaikki kelaa ja ministeriöt ja ihmisten ajatustapa kaikki niin kuin työntää siihen suuntaan tätä maailmaa.
Ja sitten samanaikaisesti olisi joku tämmöinen niin kuin enemmän solidaarinen tai sosiaalinen tai sosiaalipsykologinen tai en tiedä, miskä sitä kutsuisi. Ja me ollaan joidenkin kollegoiden kanssa ruvettu puhumaan, että pitäisi olla tämmöinen kuin luomupsykiatria, tämmöinen psykiatria, joka niin kuin, hei, kerännytään yhteen ja mietitään ratkaisuja porukalla ja pannaan nuo lääkkeet nyt vähän niin kuin sivuun, koska niistä ei tule muuta kuin ongelmia pitkässä juoksussa, mutta etsitään tämmöisiä ikään kuin luomuvaihtoehtoja, luomuratkaisuja niin sanottuihin mielenterveysongelmiin. Se olisi mun niin kuin sellainen lippu, mitä mä mielelläni liehuttaisin, mutta mä tunnen, että mä olen aika yksin pienen porukan kanssa. Sanotaan, että maailman psykiatreista ehkä 10% on toisin ajattelijoita. Ja kun mä sanon toisin ajattelijoita, niin sitä käytetään sellaista sanaa kuin kriittinen psykiatria. Ja kriittiset psykiatrit on, niin kuin, jos ne on 10% kaikista maailman psykiatreista, niin ne on just niitä, jotka sitten niin kuin kyseenalaistaisi tätä liikaa lääkitystä ja liian lääkepainotteista, liian diagnoosipainotteista ja ihmisiä ei kohdata ja ihmisiä ei panna auttamaan toinen toisiaan. Mm, niin just. Kuinka, tämä on ehkä ihan hyvä aasinsilta tuohon ratkaisukeskeiseen terapiaan vähän, että mihin se perustuu ja mihin sun ajatukset perustuu. Ja se on kiinnostavaa, koska terapiassa aika usein nimenomaan autetaan ihmisiä erilaisilla elämäntaidoilla ja ihmisten ongelmat yleensä on kytköksessä myös ympäristöön, niin kuin me ollaan tässä puhuttu jollain tavalla. Niin kuinka, aika vaikea muotoilla tämä kysymys, mutta ihan ekasta kysymyksestä, jos me alettaisiin miettimään, että mikä on johtanut semmoiseen siihen, että me nykyään koetaan olevamme enemmän pirstaloituneita. Tai ainakin näin, että meillä on niin monta kerrostumaa meidän omassa niin kuin itsekäsityksessä, että on vaikea kytkeä sitä mihinkään paikalliseen yhteisöön. Niin jos me halutaan nähdä se, että maailma on ehkä, että no, kirkkojen väheminen, niin kuin sä mainitsit tässä, että ei ole enemmän semmoista paikkaa, mihin ihmiset menee kokoontumaan yhden elämää suuremman tarkoituksen ympärille, tai ei ole ylipäätään välttämättä edes kokoontumispaikkoja kaupungissa samalla tavalla kuin oli ehkä ennen, jotka ei ole kaupallisia tai jotka ei ole, no, muuta. Tai sitten se, että ehkä se iso osa pahoinvoinnista nykyään saattaa tulla siitä, että kokee olemansa voimaton globaalien ilmiöiden edessä. Tai että paljon puhutaan myös nuorten miesten syrjäytymisestä, joka saattaa olla, paljon korostetaan nykyään miesten mielenterveyttä, mutta samalla miehetkin kokee, että heitä ei kohdata. Heidän aitoja, näitä oikeasti pimeitä ongelmia, ei, niistä ei saa puhua rehellisesti nykyään. Kaikki tosi isoja ongelmia. Niin miten sä lähtisit ratkaisemaan näin valtavista ilmiöistä johtuvia yksilöllisiä mielenterveysongelmia? Miten tämä kytkeytyy tuohon sun ajattelutapaan? Koska aina helppoa antaa pilleri jollekin. Tuli niin vaikea kysymys, että mulla pyörii tyhjää päässä, kun mä yritän miettiä, mutta ehkä se on hyvä asia siltä kuitenkin niin kuin sanoa jotakin tuosta ratkaisukeskeisestä ajattelusta. Sehän on niin kuin silloin 80-luvulla, kun tämä ratkaisukeskeinen ajattelu tuli tänne Suomeen, niin en tiedä onko enää, mutta silloin se oli niin kuin todella radikaali idea, koska kaikki kollegat, kaikki psykiatrit, kaikki psykologit, kaikki mielenterveysalan asiantuntijat, kaikki aina ajatteli niin kuin menneisyyttä. Ja aina kysyttiin, minkälainen elämä sulla on ollut, mitä sä oot kokenut, minkälainen perhesuhteet sulla on ollut. Tämä niin kuin freudilainen maailma hallitsi ja varmaan vieläkin paljon, että minkälaisia traumoja on kokenut ja minkälainen lapsuus on ollut. Ja se koko maailma oli sitä niin kuin menneisyyspainotteista. Voit kuvitella sitten 80-luvulla, kun yhtäkkiä niin kuin jotkut rupeaa sanoa, joo, ei niin kuin kyse mitään menneisyydestä. Se kysy, minkälaisen huomisen sä haluut ja mitä sä meinaat tehdä niin kuin sen eteen, että saat semmoisen huomisen kuin sä haluut ja miltä sun elämä näyttäisi kuukauden kuluttua, jos asiat menisi parempaa suuta. Se oli niin radikaali, että käytännössä me niin kuin riitaannuttiin kollegat keskenään. Me ei suunnilleen voinut puhua ystävien kanssa, kollegojen kanssa, koska ne inhosi tätä ajattelua. Ne sanoi, että tämä on niin kuin ihan
perseestä. Että on niin kuin, ihmisten ongelmia ei oteta vakavasti ja sitten pinnallista ja huuhaata ja ei ole näyttöä, että se auttaa. Ja sitten on kestänyt kauan, että on sitten osoitettu, että no kyllä sitä näyttöä on. Että kyllä nämä menetelmät, mitkä on hirveän erilaisia kuin mitä me totuttiin ajatelemaan silloin 80-luvulla, niin niille tulee ihan, sori vaan, mutta niille tulee ainakin yhtä hyviä tuloksia kuin kyllä näillä vanhoilla menetelmillä. Sitten on jouduttu niin kuin antaa periksi, että nykyään tämä sana lyhytterapia on jo hyväksytty. Se tietenkin voi tarkoittaa monta asiaa. Mutta voit kuvitella, että se on ollut niin kuin todella iso kriisi, kun jotkut on sanonut, että me mennään niin kuin enemmän eteenpäin. Että me kysytään ihmisille, mitä he toivoo ja haluaa elämältään. Ja sitten me ikään kuin, mä en tiedä, mitä sä tykkäät tästä sanasta, voimautetaan, mutta sitten niin kuin siinä voimautetaan, että mitä sä oot jo tehnyt, mikä on toiminut ja miten sun niin kuin ystävät voi auttaa sua ja miten sun menneisyyskin voi olla voimavara, koska sä oot oppinut paljon elämässä kaikenlaisista kamalista kokemuksista. Ne on kasvattanut sua, ne voi auttaa sua. Nyt se, me ollaan niin kuin ihan toisenlainen, kaksi eri maailmaa se freudilainen ajattelu, joka meni sinne menneisyyteen ja katsotaan sitä sun elämä. Ja sitten tämmöinen enemmän niin kuin, voisiko sanoa coaching, coachaava. En mä tiedä, vähentääkö se sen arvoa, jos mä kutsun sitä niin kuin coachaavaksi psykoterapiaksi. No se on tosi erilaista, että siinä on ajatuksena, että ihmiset voi itsekin ratkoa ongelmia. Ei niitä tarvitse leimata niitä ongelmia mielenterveyssä. Ei me tarvita sulle mitään diagnoosia. No tosin nykyään ihmiset haluaa niitä diagnooseja. Sitten lääkäri sanoi, ei me tarvita sulle diagnoosia, mutta mä haluan diagnoosia. Anna mulle diagnoosia. Kaikilla mun kavereilla on diagnoosia. Mäkin haluan diagnoosia. Mutta olisi olemassa semmoinen toisenkinlainen ajattelu, missä ei niinku sulle mitään diagnoosia tuputeta, jos sä itse hyväksyt sen ajatuksen. Ja sitten sun kanssa ruvetaan miettimään, että mitä sä toivot, minkälaisia niinku muutoksia sä toivot sun elämään, sun omaan elämään tai sun perhe-elämään tai sun työelämään. Ja sitten me ruvetaan niinku tavallaan uskotaan suhun ja sun, no ehkä yksin sinua, mutta sinä plus sun kaverit plus sun perhe plus sun työtoverit, niin tämä muutos, mitä sä oot tässä haaveilemassa, niin miksei se voisi olla mahdollinen. Ja sitten sen terapeutin tehtävä ei olekaan niin kuin analysoida sua eikä kertoa, mitä vikaa sus on, vaan olla tuommoinen niin kuin vähän niin kuin sparraaja, vähän niin kuin urheilussakin, että sinä itse niin kuin juokset sen radan kovempaa tai teet sen saavutuksen, minkä aiot saavuttaa. Ja sitten se coach on kyllä siinä koko ajan niin kuin mukana ja kannustaa ja rohkaisee. Mutta ehkä ennen kaikkea tässä tapauksessa yrittää mobilisoida sitä sosiaalista verkostoa sen ihmisen ympärillä niin, että se voisi toteutua se ihmisenä. Mm. Se on niin kuin kaksi vähän eri maailmaa. Ei ihan helposti kommunikoi keskenään. Ei helposti, mä ymmärrän, joo. Kokeillaan, se oli tosi hankala kysymys muuta, mutta kokeillaan tällä ihan käytännössä. Mä sanoin, että mä tulisin sun luo ja mä sanoisin, että kaikki tuntuu jotenkin todella tyhjältä. Että musta tuntuu, että mä oon aina nuoresta pitäen ollut tosi aika idealistinen ja mulla on vahva arvomaailma ja sitten mä oon aikuistuessa tajunnut, että mä oon kaupallisella alalla sanotaan ja musta tuntuu, että mun duuni, mä haluan myös hyvän elintason, mutta mun työ on kytköksissä niin moneen erilaiseen globaaliin ilmiöön, jossa mä en halua olla mukana. Mä en halua olla pönkittämässä ilmastonmuutosta tai epäreiluja työoloja muualla ja mulla ei ole mitään kontrollia tästä. Sitten samalla mä oon organisaatiossa, jossa mun työntehtävät on tosi irtaantuneita siitä, että mitä se firma lopulta tekee. Mutta kuitenkin kaikki on paperilla hyvin. Mulla on niinku hyvä asunto ja mulla on ystäviä ympärillä, mutta kaikki niinku tuntuu jotenkin tosi tyhjältä. Ja tuntuu siitä, että mulla ei oikein kontrollia siitä, niistä asioista, joista mä hyödyn. Ja ja että muut kärsii niistä. Mitä, niin. mitä sä vastaisit tämmöiselle henkilölle? No, tämä on niinku suoranainen kutsu kertoo, mikä se yksi ensimmäisiä kysymyksiä, mitä ratkaisukeskeisessä terapiassa ja ehkä monenlaisessa valmennuksessa tehdään, on, että ihminen viedään ikään kuin tulevaisuuteen.
Ja sitten se on niin kuin, että okei, tällä hetkellä tilanne on tämä. Mm. Sä et varmaan toivo, että tämä jatkuu niin kuin tällaisena, vaan että tähän tulee jotain muutosta. Sä et vielä tiedä, mitä muutosta siihen tulee. Mutta sä toivoisit, että se tilanne olisi, sanotaan, vuoden kuluttua jo aika erilainen, niinkö? Sitten, kyllä. Sitten sanot kyllä ja okei. Me löydetään niin kuin yhteinen sävel siitä, että tämä ei ole nyt hyvä näin ja että se voisi olla paremmin. Sanotaan, että sitten kannattaa myös miettiä vähän mikä ajanjakso, että onko se nyt vuosi vai puoli vuotta vai 10 vuotta vai mikä se olisi se ajanjakso. Ja sitten meidän pitäisi tehdä semmoinen niin kuin leikki ja sillä leikillä itse asiassa on nimi. Sen, mä kutsun sitä aikakoneeksi. Aikakone, oliko semmoinen suomalainen bändi kuin Aikakone vai mikä? Muistaaks, eiks vaan joo? No, mutta Aikakone. Ja se tarkoittaa sitä, että me lähdetään niinku fantisoimaan, kuvittelemaan sitä, että me tavataan uudestaan. Sinä ja minä, me treffataan, mutta vuoden kuluttua. Ja sitten mä aloittaisin, me ei tarvitse tehdä tätä, mä en vaan niin kuin demoon tätä. Sitten mä aloittaisin, että missä me tavataan. Että tuskin niin kuin tässä studiossa vaan jossain, ehkä jossain ihan muualla. Missä... Kyllä sä saat tulla uudestaan tällä. joo, kiitos. Mutta mä tarkoitan, että sä saat niin kuin vapaasti valita, missä me tavataan. Jos sä sanot, me tavataan Pariisissa tai me tavataan Poznavalla tai me tavataan sun kesämökillä tai jossain. Mutta se alkaa siitä, että sä saat niinku kuvitella sen paikan, missä me treffataan. Sitten mä saattaisin kysyä jotain niinku, vähän niinku hölmöjä kysymyksiä, että onko ilta vai päivä vai onko kesä vai talvi vai missä me istutaan. Sitten mun pitää sanoa sulle, että sä näytät kauan niinku hyvinvoivalta, että jotenkin seesteiseltä tai jotain, että et voit sä kuvitella, että siinä me nyt sitten istutaan ja sä näytät hyvinvoivalta. Sitten sun pitää, yritän kuvitella. Sitten me yritetään päästä siihen tunnelmaan, että me oltaisiin niin kuin mukamas menty aikakoneella tulevaisuuteen. Ja sitten siellä tulevaisuudessa, kun me saataisiin niin kuin päälle, se pitäisi saada se fiilis päälle. Ja se nyt ei tule tämmöisessä, pitäisi vähän kyllä vielä paremmin eläytyä siihen. Mä yritän elää. Joo, mutta mä niin kuin kuvitan, että me on niin kuin melkein kuin me oltaisiin siellä tulevaisuudessa. Joo. Ja sitten mä rupean kysyä sulta, että mitä sulle kuuluu. Ja nyt sitten sä rupeat kuvittelemaan, mitä sä vastaisit siellä tulevaisuudessa. Ja sä alkaa just, että joo, mulle kuuluu hyvä. Sun pitää aloittaa, että mulle kuuluu hyvää. Sitten mun pitää, koska me ollaan niin kuin jo kavereita, niin mä vitsailen sulle, että no ei kuuluu hyvää. No vielä valittelit vuosi sitten, että ei ollut asiat kunnossa. No mitäs tässä nyt niin mukamas hyvää kuuluu? Oletko ruvennut lääkkeitä syömään vai mitä? Mä vitsailisin sulle. Sitten, ei, en mä ole mitään lääkkeitä ottanut. Että mulle kuuluu hyvää sen takia. Sitten se joutuisi niin kuin itse tavallaan vastaamaan. Sä joudut itse vastaamaan siihen kysymykseen, mitä se hyvä sulle on. Ja sitten kun sä sitä pohdit ja mietit siellä ikään kuin aikakoneen avulla, niin sieltä alkaa tulla ajatuksia siitä, mitä sä haluaisit muuttaa sun elämässä, minkälaista. Tavallaan niin kuin vastaat itse siihen kysymykseen, minkälainen sun elämä olisi, jos sun elämänlaatu olisi parempi. Ja mä en niin kuin tarkoita, että se on, tulee joku Turkin hihasta, että se olisi niin kuin, että kyllä minä tiedän, mitä minä haluan elämältä. Ei kukaan tiedä. Me ollaan eksyksissä ja sitten me mietitään, mitä me tässä halutaan elämältä ja sitten joku voi niinku ystävällisten ja lepposan tunnelman hyvän fiiliksen avulla niinku auttaa miettimään, minkälainen se maailma sitten, miltä se maailma näyttäisi sitten tulee. Ja samalla kun siihen vastaa, niin tavallaan sitä niinku itse jo alkaa kertoa, että mitä sun töihin kuuluu. Mm. Sitten sä ehkä sanoit, että en mä enää siinä samassa hommassa. Ai, et sä enää siinä samassa. Missä hommassa sä nyt oot? Sitten sä joudut tavallaan, mä oon. Sä joudut niin, mä oon. Sitten sieltä tulee joku.
Ja sitten, no kenen kanssa teet duunia? Ja sitten, no mä teen mun vanhojen kavereiden kanssa. No minkälaista duunia te teette? Ja, no onko sä tyytyväinen? No olen. No miksi sä oot tyytyväinen siihen? No mä koen, että tämä on niin kuin merkityksellisempää kuin se, mitä mä tein aikaisemmin. Ja sillä tavalla sä niin kuin tavallaan itse vastaat siihen kysymykseen. Mutta mun tehtävä, mulla on kuitenkin tärkeä tehtävä. Mun tärkeä tehtävä on kysyä näitä hyviä kysymyksiä, jotka auttaa ikään kuin sua kuvailemaan. Samalla jos joku on sitten masentunut tai jotain, että varmaan silloin omat syynsä ja on tapahtunut, varmasti on tapahtunut jotain, mikä sen selittää. Mutta jos perinteisesti se olisi enemmän, niin kun tutkitaan niitä kaikkia syitä, minkä takia susta on tullut noin onnetonta ja masentunut, niin se olisi ehkä se perinteisempi tapa ajatella, joka ehkä kaikille kaikkein tutuin. Mutta sitten se toinen olisi, että sä oot ilmeisesti toipumassa nyt tämmöisestä vaikeasta elämänvaiheesta. Joo. No toipuminen on prosessi. Se voi kestääkin. Ei se ihan aina mene ihan hetkessä. Mutta se usein menee niin kuin pieninä askelina. No mikä olisi semmoinen ihan pieni askel, mikä voisi tapahtua ihan jo viikon sisällä? Merkiksi sulle siitä, että mä oon menossa kohti terveyttä tai hyvinvointia. Että on monta tapaa niin kuin auttaa ihmisiä ikään kuin pohtimaan omaa tulevaisuutta ja rakentamaan itselleen parempaa maailmaa. Ja se perustuu näköjään siis ajatukseen, että on aina jotain, vaikka ei voisi vaikuttaa ihan kaikkeen siihen, mikä painaa mieltä, niin on olemassa aina joku pienikin voimavara ja aina joku pieni ensimmäinen askel. Ja sitten on yleensä ihmisillä on muita ihmisiä, meillä on yksin tässä maailmassa. Kyllä, just niin. Ja se ehkä tässä länsimaisessa psykologiassa on ollut aika paljon sitä, että vedetään niin kuin, mikä se oli se Münchhausen, joka veti itsensä tukasta suosta. Veti itsensä suosta vetämällä itseään tukasta. Niin ehkä tässä on vähän liikaa tässä meidän länsimaisessa psykologisessa ajattelussa sitä, että ihmisen pitää itse hoitaa se oma paraneminen ikään kuin ammattiauttajien ja lääkkeiden avulla. Kun sitten taas, voisiko tämä toisenlainen ajattelu, että sulla on ihmisiä ympärillä ja ne ihmiset, jotka on sun elämässä, niin ne on sulle tärkeitä ja ne tukee sua ja ne auttaa sua. Joskus ne kiusaa sua ja tekee sun elämän helvetiksi, mutta siitä huolimatta sulla on ihmisiä, jotka on sun voimavaroja. Ja joskus ne ihmiset, jotka on meidän voimavaroja, ne saattaa olla jopa kuollut, ettei ne edes ole enää elossa. Niin monta kertaa ihmiset sanoo, että mun se, joka antaa mulle voimaa ja elämän uskoa tai jotain, on joku sanoa mun isoäiti, joka on haudattu jo muutama vuosia sitten, mutta mä käyn aina hänen haudallaan juttelemassa, mä saan siitä. Että sekin on vähän semmoinen laajempi käsitys, että joskus ihmiset sanoo, joo, mutta jos ei sulla ole ketään, no kaikilla on jotain, jos ei nyt just tällä hetkellä tässä vierellä, niin sitten kuitenkin, että me ollaan aika riippuvaisia kyllä muista ihmisistä. Ehkä sekin olisi aika hyvä mun koulutukseni silloin, kun mä opiskelin psykiatriaa, niin silloin tämä New Kid on the Block oli perheterapia. Ja perheterapia ei oikeastaan tarkoita perheterapiaa, vaikka perheterapia tarkoitti semmoista toisenlaista ajattelua psykiatriassa, jossa se yhteisöllisyys näyttelee merkittävää osuutta. Että jos hoidetaan ihmistä, joka on vaikka mennyt sekaisin ja joutunut mielisairaalaan, niin sitten ei hoideta sitä sairasta yksin, vaan otetaan se koko yhteisö ja ne ihmiset auttaa toinen toisiaan ja tukee ja koko se ajattelutapa oli niin erilainen. Mistä sä luulet, että se johtuu, että ihmiset on enemmän yksinäisiä nykyään? Tavallaan ehkä kysyntä jos alussa, mutta niin. Siis ihan niin kuin vaan, että tuntuu siitä, että nuoret ihmiset erityisesti. Mä itse asiassa tästä on tehty mun mielestä tutkimuskin jopa, että mun mielestä Väestöliiton mukaan 50-plus-vuotiaat suomalaiset on ehkä Euroopan yhteisöllisimpiä ihmisiä käsittääkseni, mutta alle 50-vuotiaat päinvastoin. Tai ainakin näin, että trendi on selkeästi pienentymässä.
Joo, mä en ehkä tuohon sosiologiseen kysymykseen osaa, niin. Tai mikä kulttuuriantropologinen kysymys se on, että minkä takia me ollaan luotu sellaisia yhteiskuntia nyt, missä ihmiset on niin yksinäisiä, että tuntuisi siltä, että nuo ihmiset tuolla sellaisissa maissa, missä yhteisöllisyys on paljon vahvempaa, Intia, Afrikka. Ihmiset kuuluu klaaniin, ne kuuluu perheisiin, ne kuuluu perheyhteisöön, ihmisillä on isoveliä, pikkusiskoja, niillä on sukulaisia, niillä on serkkuja. Me ollaan hirveän atomistisia, me ollaan niin kuin tosiaan näissä länsimaissa nyt niin yksin, että se ei niin kuin ole mielenterveydelle hyvä. Sitten pitäisi ruveta niin kuin rakentaa tämmöisiä apuperheitä, että niin kuin ne tekee lastensuojelussa, kun on lapsia, jotka on hyvin onnettomissa oloissa elävät, niin ne saa aina tukiperheitä. Ja kouluissa voitaisiin enemmän rakentaa sellaista, että olisi niin kuin aina mietittäisi, että onko sun sisko ja veli? Ei, mä oon ainoa lapsi. No kuka, ketä sulla on sitten? Ei mulla ketä. No hei, ruvetaan järkkäämään. Tehdään isosiskot ja isoveljet meidän koulun oppilaista. Vapaaehtoiset isosiskot, vapaaehtoiset isoveljet, vapaaehtoiset serkut. Ei ne oikeat serkkuja, mutta niistä tehdään serkkuja. Ymmärrätkö, niin kuin rakennetaan tämmöinen apuverkosto ihmisille, että kun niillä ei ole sitä. Ja sitten me voidaan, kuinka kauan miettii sitä, miksi ei niillä ole. No miksi niillä ei ole, no, kun tämmöinen sairas maailma tähän nyt on tullut. Mutta se on ehkä tärkeämpi miettiä sitä, että no miten se korvataan. Että miten korvataan ne isoveljet ja isosiskot. Miten korvataan ne puuttuvat serkut. Miten korvataan ne puuttuvat isovanhemmat. Ja vanhoista ihmisistä varmaan aika moni olisi niinku kiinnostunut toimimaan tämmöisenä apuisoisena ja apuisoäitinä. Että nekin on yksi. Nekin hyötyisi siitä. Että jos se ajattelutapa olisi toisenlainen, että sen sijaan, että me pannaan meidän paukut siihen, että miksi tästä maailmasta on tullut näin hullu, niin me pantaisikin ne paukut siihen, että miten me voitaisiin tehdä tästä maailmasta vähän inhimillisempi, niin että se muistuttaisi ainakin joltakin osin sitä maailmaa, missä ihmiset ilmeisesti, ainakin mielenterveyden puolesta, niin saattavat voida paremmin sen takia, että niillä oli se jonkunlainen yhteisö, missä ne viihtyi tai koki, ainakin, en tiedä viihtyykö ne aina, mutta ainakin koki olevansa sen yhteisön jäsen. Mä voisin kuvitella, että argumentti tuommoisen niin kuin ongelmakeskeisen ajattelun puolesta on se, että silloin, jos ongelmaa kuuntelee ja sen ottaa tosissaan ja sitten katsoo taaksepäin, niin se antaa ikään kuin jonkunnäköistä arvostusta ja sekä sille yksilölle, jolla on se ongelma, häntä kuunnellaan, häntä pyritään ymmärtämään ja sitten ehkä siitä oikeasti löytyykin jotain syy-seuraussuhteita, joita on hyvä tietää tai hyvä tiedostaa. Tämä voisi olla ainakin, mä kuvittelisin, että tämä olisi niin kuin argumentti sen puolesta, mutta Fair enough. Mä voin sanoa fair enough. Joo, fair enough. Fair enough. Mutta mä luulen, että aika moni jakaa myös sen mielipiteen, että mä en tiedä, onko tämä terapiassa, mutta ehkä yleisemmin kulttuurissa, niin ihmiset jää vähän niin kuin yksin tämän ajatuksen kanssa ja ei löydetä sitä keinoa ottaa se ensimmäinen askel parempaan suuntaan. Miksi se on niin hankalaa meidän nykyisessä kulttuurissa olla enemmän ratkaisukeskeisiä, enemmän ongelmakeskeisiä? Onko se, että me ei haluta vähätellä niitä ongelmia? On vähän ylimielistä jopa neuvoa. Tämä on semmoinen elämäntaito, mitä usein oppii, jos ihminen avautuu sulle jostain asiasta. Että älä ole heti neuvomassa, ole siinä kuuntelemassa. Sitä ihmiset haluaa. Joo, toi on hyvä kysymys. Tuohan on niin kuin tuossa, kun opiskellaan ratkaisukeskeistä terapiaa, valmennusta, niin se on yksi klassikko kysymys, joka aina kuullaan. Että jos on joku luentosali tai joku porukka, niin aina joku on, että mutta eihän tämä ole hyvä, että kyllä ihmisten ongelmat täytyy ottaa vakavasti ja kyllä ihmisten täytyy saada puhua niistä vaikeuksista, mitä niillä on ollut, niin no kuka voi sanoa siihen, että ei tarvii. No tietenkin ihmisiä kuunnellaan, mutta se ei ole niin mustavalkoista, koska jos mä yritin demoita sulle sitä, että minkälaisen tulevaisuuden sä haluisit. Ja sitten jos sä kuvittelet, että sä olisit, niin me oltaisiin leikitty tätä leikkiä, sitten sä olisit niin kuin ollut siellä tuleva. Sitten sä olisit ruvennut kertoa siitä, minkälaista sun elämä on vuoden kuluttua. Niin ethän sä voi kertoa sitä,
minkälaista sun elämä on vuoden kuluttua ilman, että siinä rivien välistä paljastuu, minkälaista sun elämä nyt on ollut tähän asti viime aikoina. Sitten tavallaan se kolikon toinen puoli vähän kielii siitä kolikon nurjasta puolesta. Et se, että me ei niinku keskitytä sun ongelmiin tai ruveta niinku paneutumaan niihin, niin ei tarkoita, että ei me kuulla niitä, kun me kuullaan ne joka tapauksessa, kun me luodaan sitä mielikuvaa siitä tulevaisuudesta. Tämä ei ole ihan helppo kysymys. Että ihmiset tietenkin, jos niillä on vaikeita, niin totta kai ne haluaa kertoa, että niillä on vaikeita, mutta kyllä ne, jos tulevaisuuspainotteista keskustelua käydään ihmisten kanssa, niin ei se sitä tarkoita, ettei kuunnella, minkälaista hankaluutta ja vaikeutta on ollut. Melkein päinvastoin. Joskus tuntuu, että ihmiset puhuu niin kuin melkein avoimemmin vaikeuksistaan, kun se painopiste on tulevaisuudessa eikä menneisyydessä. Yksi tuommoinen vähän poliittisesti epäkorrektikin vastaus tai semmoinen diagnoosi tästä asiasta on se, että mä haluaisin kysyä sulta, että ootko sä samaa mieltä tästä? Mä en ole ihan varma. Mä oon vähän kahden vaiheella, että, koska tätä on myös niin kuin liioiteltu tätä termiä uhriutuminen. Mutta jos ihminen kokee olemansa semmoisessa NS-uhripositiossa, ehkä jopa ihan aiheellisesti, että sille on syytä, että hän on joidenkin asioiden uhri. Joo, moni niin, on. Kyllä, niin sitä korostamalla siitä on muodostunut ikään kuin todella hyvä tapa saada sympatiaa, saada mielihyvää, saada yhteisen tukea, sitä mitä ihmiset haluaa. Että jos esittää olemansa haavoittuvainen ja huonossa jamassa, haavoitettu nimenomaan, niin se on keino saada yhteisöltä myötätuntoa ja sympatiaa. Mutta eikö vaan, että siitäkin voi pahimmissa tapauksissa muodostua huono noidankea? Mä joudun olemaan sun kanssa nyt samaa mieltä tästä asiasta. Mä luin yhden artikkelin, se oli Skotlannista ja nyt on tullut muotiin meidän mielenterveysalalla semmoinen käsite kuin traumatietoisuus. Oletko sä kuullut semmoisen sanan traumatietoinen? Mä puhutin niin tässä podissa. Trauma-informed on se sana. Ja se on nyt sitten semmoinen käsite, jota näkyy tulevan vastaan joka paikasta ja lasten psykiatrit puhuu siitä ja psykologit puhuu siitä ja suositut kirjat puhuu siitä. Mutta niin kuin et kaikkien meidän koulujen ja työpaikkojen ja sosiaalityön ja lääketieteen, meidän kaikkien pitäisi olla trauma-informed. Että me ollaan niin kuin traumatietoisia. Sitten kun yrittää saada selville, että mitä se traumatietoisuus tarkoittaa, niin kuin ymmärretään, että ihmisten hankaluudet ja vaikeudet voi johtua niistä vaikeista traumoista, mitä ne on joutunut kokemaan. Niin sitten Skotlanti yhtenä, en tiedä onko se ensimmäisiä maita maailmassa, niin on päättänyt heidän opetusministeriönsä päättänyt kaikki Skotlannin koulut niin kuin tehdään traumatietoisiksi. Kaikille annetaan traumatietoisuuskoulutusta ja kaikkien pitää alkaa ymmärtää nämä lasten ja oudot käyttäytymiset ja raivarit ja lintsaamiset ja ahdistukset ja itsensä viiltelyt ja nämä kaikki ongelmat, mitä siellä niin kuin kouluissa ihan loputtomasti on, että niillä on juuret niiden traumatisoitumisessa. Ja itse asiassa meidän ammatti-ihmistenkin pitäisi ruveta tutkimaan omaa traumatisoitumista, koska se, niin kuin, että me ei tiedosteta meidän omia traumoja, niin haittaa ikään kuin meidän kykyä nähdä muiden traumatisoitumista. Ja nyt varmaan tästä jo huomaa, että minulla on aika kriittinen näkökulma tähän käsi koko juttuun, mutta sitten mä yhden artikkelin löysin, missä kaksi tutkijaa kirjoitti siitä, että miten vaarallinen näkökulma tämä traumatietoisuus on, sit, kun siitä tulee niin kuin se filosofia tai siitä tulee ne silmälasit, minkä läpi katsotaan. Että sit alkaa tulla niin kuin sellaista, että yhä useampi ihminen alkaa itse uskoa, että hän on traumatisoitunut ja että hän on niin kuin ikään kuin vammanen jossain mielessä, koska hänellä on ollut vaikea se menneisyys. Ja sitten
me aletaan kohtelemaan myös ihmisiä vähän oudolla tavalla, että sä et ole enää ihan tavallinen, sä oot vammainen, sä oot niin kuin, mä kohtelen sua vähän niin kuin yliempaattisesti ja mä oon niin kuin ehkä vähän. Silleen alentavasti ehkä. Ehkä vähän alentavasti, voi olla. Että vähän ylimielisesti. Niin, ei varmaan ole tarkoitus päinvastoin yrittää olla empaattinen, kun on just saanut työnohjauksessa kuulla, että sun henkilö, josta sä oot kärsinyt, niin se onkin vammainen, kun se on. Niin, tämä on ehkä vähän vaikea aihe avata, mutta voisiko ajatella niin, että vähän miettisi sitä, että jos me aletaan näkemään maailmaa ja ihmiset, kaikki ystävämme ja opettajat näkee oppilaat ja sosiaalityöntekijät näkee perheet, joita ne auttaa ja lääkärit näkee. Kaikki me aletaan näkee niin kuin toisemme jotenkin vammautuneena, traumatisoituneita ja vammautuneena. Niin sitten voisiko pysähtyä miettiä, että voisiko tästä tulla jotain haittaa, että me ei niin kuin enää osatakaan ratkoa ongelmia yhtä luovasti ja yhtä innostavasti ja yhtä yhteistyöhakuisesti kuin aikaisemmin. Tietenkin tarkoitus on hyvä. Kaikki ymmärtää sen, että se traumatietoisuus on niin kuin sellainen ajatus, että sen avulla ikään kuin sympatia ja empatia kasvaisi ja kaikki me oltaisiin jotenkin niin kuin paremmin osattaisiin tukea ja auttaa toinen toisiamme, mutta hei come on, voisiko sillä olla niin kuin päinvastaisia vaikutuksia, että se on vähän niin kuin nämä lääkkeet, että kun näitä lääkkeitä kovasti kaikkiin vaivoihin annetaan, niin onhan siinä hyvä tarkoitus ja on ajateltu, joo tämä on niin kuin semmoinen, että tämä auttaisi, mutta sitten kun sä rupeat katsoa pitkässä juoksussa ja sitten se onkin niin kuin vaikuttanut ihmisten asenteisiin ja käsityksiin itsestään ja toisistaan sellaisella tavalla, että se onkin vähentänyt sitä ongelmanratkontakykyä ja kykyä löytää niin kuin luovia ratkaisuja niihin ongelmiin, mitä me kohdataan. Että joku tämmöinen olisi se asia, mä en osaa niin hyvin tätä sanoa ja pukea, mutta siinä on niin kuin semmoinen, että tulee semmoinen vähän pelottava olo, että hei, että jos toi filosofia nyt leviää, se on vähän niin kuin aikoinaan levisi semmoinen uskomus, että kaikki meidän ongelmat johtuu siitä, että me ollaan syntisiä. Ja kaikki on niin kuin syntisiä ja jos sun lapsella on joku sairaus, niin se on niin kuin palkkio siitä sun synnistä, että jotain syntiä tässä on nyt ollut ja nyt täytyy vaan hirveästi rukoilla ja ehkä antaa kirkolle rahaa tai mitä ne ennen vanhaan teki. Mutta se usko siihen, että synnistä tämä kaikki kumpuaa, niin sitten joo, okei, ihmiset usko siihen, mutta sitten näin jälkeenpäin voisi tavallaan mietti, mitä kaikkea haittaa siitä oli, että kaikki ihmiset usko, että meidän mielenterveysongelmat ja kaikki ahdistukset ja masennukset ja itsemurhayritykset kaikki johtuu niin kuin synnistä. Ja nyt me ollaan kai sitä mieltä, että hyvä, että siitä on päästy eroon ja hyvä, että. Tai entäs sitten, kun uskottiin pahoihin henkiin, no mitä. Sellainenhan on ollut semmoinen aika, jolloin kaikki nämä ongelmat johtuu pahoista hengistä. Ja silloin hänen pantiin ihmiset ja vieläkin jotkut panee niin kuin, mä muistan jonkun tarinan, missä lapsi pantiin maton sisään, kun se piti saada ne pahat henget sieltä, tiedätkö, eksorsismia. Eksorsismi on ollut ihan hoitomuoto. Kyllä, mutta eikö pahojen henkien ja synnin ero verrattuna traumaan on se, että pahoja henkeä ja syntiä ei voi tieteellisesti tutkia? Mutta traumasta me kuitenkin, käsittääkseni jollain tavalla tiedetään. Että se muuttaa aivoja ja on ilmiö. Se voi olla toi muuttaa aivoja. Pieni kysymysmerkki täällä meikäläinen, kun mäkin olen vähän lukenut näitä aivotutkijoita, jotka siis suhtautuu kriittisesti tähän aivobabble. Mm-hmm. On tämmöinen, niin kuin, että sä et enää voi sanoa, että mä oon iloinen, kun sun pitää sanoa, että mun aivot on iloisia. Mm-hmm. Että ikään kuin kaikki normaalit asiat, mistä ennen puhuttiin ihan luonnollisella tavalla, niin nyt se niin onkin, että mun mantelitu make sinne ja tänne ja mun serotoniini sitä ja tätä, niin se on niin kuin aivotutkijat on vähän niin kuin hei come on, nyt menee vähän överiksi tämä, että kyllä me voidaan puhua ihan meidän tunteista ja ajatuksista ilman, että meidän täytyy viitata mihinkään amygdalaan, kun niistä tiedetään kuitenkin niin vähän. Hmm.
Niin okei. Mutta ei ollut kuitenkaan suora vastaus siihen, etteikö trauma olisi todellinen ilmiö. Niin, se on hyvä kysymys, että miten tota... No totta kai se on todellinen, mitä ihmiset on kokenut on todellista, mutta et se, että miten se vaikuttaa meidän elämässä, onko sä varma siitä, että nuo vaikeudet, mistä sä puhut, niin johtuu siitä, että sulla oli toi vaikea kokemus, niin se kausaalinen yhteys sen välillä, että sun äiti oli sairaalassa 2 viikkoa, kun sä olit vauva, ja se, että sä nyt hermostut sun puolisolle. Okei, joo, no ehkä. Niin. Ehkä, nobody knows. Ne on vähän samanlaisia kuin, että miten se tieteen filosofiassa menee, että semmoisia kysymyksiä ei pitäisi esittää, mihin ei kuitenkaan pysty vastausta löytämään, että ei kukaan pysty todistamaan, että Jumala ei ole olemassa. Ei kukaan pysty todistamaan, että trauma voisi olla se selittävä tekijä kaikille meidän ongelmille. Voi olla, että on, mutta onko se sitten hyödyllinen teoria, niin se on toinen asia. Joo, mä siis, okei, ton kysymyksen tai ton pointin mä ymmärrän hyvin, että noita kausaalisia yhteyksiä on vaikea vetää terapiassa silleen ja sanoa sitä absoluuttisesti, että tämä on näin, koska tarinat, mitä me kerrotaan itsellemme, on usein tapoja olla sujut sen kanssa, että näin on, koska se epätietoisuus siitä, että miten joku toimii jollain tavalla on tosi kaamea, niin vaan että siihen keksii jonkun jutun voi auttaa. On se sitten, että uskoo Jumalaan tai uskoo mihin tahansa, uskoo omaa menneisyytensä. Niin siksi monet uskonnolliset ihmiset on varmaan onnellisempia ja merkityksellisempiä, vaikka maailmassa on miljoonia uskontoja varmaan ja tuhansia uskontoja, eikä kaikki niistä voi olla totta. Se on vaan se, että sulla on joku sellainen. Mutta ehkä enemmän se, miksi mä otin tämän puheeksi, se missä mulla on ainakin, tai se mikä mua kiinnostaa on se, että ja välillä harmittaa, ainakin itse pyrkisi siihen, että ei koittaisi ajatella niin, että siinä missä ihmiset ansaitsee myös sympatiaa niin kuin siitä, että on haavoittuvainen ja ylipäätään kertoo ongelmaa ja pitää olla, kannattaa olla empaattinen, totta kai siitä, mutta että ei... Eikä mä tiedä, kuinka paljon tätä oikeasti tapahtuu, mutta että saman sympatian saisi myös siitä, että pyrkisi löytämään siellä ratkaisuja. Mutta taas mä en tiedä, ollaanko me niin valmiita siihen. Ja että jotkut jopa, semmoistakin tämä saattaa olla tosi harvinaista, mutta että semmoisen niin kuin oman itsensä sen sisäisen voiman etsiminen tai omien henkilökohtaisten tai yhteisöllisten ratkaisujen etsiminen jollain tavalla nähdään semmoisena, että tämä systeemi pakottaa sut nyt niin kun yrittää tsemppaamaan. Että se samalla haavoittaa sua, mutta se samalla pyrkii sua tsemppaamaan. Että sä ymmärrät, että sä oot tämän kaiken uhri. Että sulle ei... Tosta mä tykkään, koska en mä tiedä, niin kun, onko mitään järkeä ikinä sanoa kellekään jossain tilanteessa, että ei ole mitään, mitä voi siitä tehdä. Niin kauan kun elämää on toivoajaksi, niin sanot. Niin. Mä muistan, mulla oli semmoinen, mä itse jouduin tämän saman asian eteen, jos mä oikein ymmärsin sua, niin mulla oli aikoinaan semmoinen televisio-ohjelma ja sitten se oli tämmöinen keskusteluohjelma, vähän niin kuin tämäkin, mutta mulla oli aina vieraita ja sitten mä niitä jututin ja mulla oli semmoinen niin kuin siinä mielessä ratkaisukeskeinen sävy siinä, että mä aina niin kuin halusin kysyä, mikä on auttanut sua ja miten sä oot selviytynyt tästä. Oli se nyt syöpä tai oli se nyt joku mielenterveysongelma tai masennus tai mikä tämä. Mulla oli niin kuin siinä mielessä ratkaisukeskeinen sävy siinä, että aina mietittiin, mikä on auttanut. Ja siinä oli jopa sellaista, että lopussa annettiin vielä vinkkejäkin, mikä on auttanut. Ja yhden kerran mulla oli sitten pyörätuolipotilaita, pyörätuoli-ihmisiä oli siinä, niin kuin, oliko se 3 kappaletta taisi olla. Ja sitten mä niinku niitä haastattelin ja mun teemana oli tämä, että miten voi selviytyä vaikka halvaantuu ja niin voi silti ehkä urheilla, tiedätkö, vammaisurheilua ja voi tehdä töitä ja voi sitä ja tätä. Ja kaikki nämä 3, ketä siinä oli, niin ne oli just sellaisia tsemppaajia, jotka oli sitten pärjännyt suht hyvin ja niillä oli hommat hallussa. Ja mä ajattelin, että mä niinku tätä tuon, tätä positiivista
optimismia. Niin sitten mä sain aika tulikivenkatkuisia kirjeitä joiltakin ihmisiltä, jotka oli myös halvaantuneet, jotka ei ollut selviytynyt niin hyvin. Ja ne oli jotenkin niin hirveän vihaisia, että musta ihan niin kuin mä ihan kuvittelin, että se niiden loukkaantuminen osittain ehkä johtui siitä, että niiden omaiset on sanonut, miksi et sä voi olla tommonen kuin noin tuolla telkkari, noin niin kuin positiivisesti ajattelevat ihmiset. Niin se on jotenkin hankala paikka, kun sä haluaisit tavallaan niin kuin sanoa, että sulla on toivoa, vaikka sulla on käynyt noin kurjasti. Ja kaikki ihmiset voi ymmärtää, että sä oot ajatellut, että sä mieluummin haluaisit kuolla, kun jatkaa elämää tommosessa niin kuin vammautuneessa tilassa. Mutta hei, kato, on olemassa ihmisiä, jotka kokee, että ne on selviytynyt ja ne nauttii elämästä ja ne on tyytyväisiä. Niin sitten syntyy tämmöinen kontrasti, jolloin tämä hyvää tarkoittava niin kuin katsokaa, ihmiset ovat selviytyneet viesti tuleekin niin kuin loukkauksena ja helppo teidän on sanoa ja aina noita tuodaan tommosia mannekiineja, jotka sitten on, mutta todellisuus on kyllä ihan erilaista. Niin, voit ottaa vielä enemmän stressiä, että miksi mä en kykene tuolta, niin, että miksi mä en pysty. Juuri se. On semmoinen, mä tiedän kuinka moderni termi toi, mä en tiedä mitä sä tykkäät siitä, mutta toksinen positiivisuus, että olosuhteet ei saa tiedostaa sitä, että olosuhteet ympärillä saattaa olla huonot ja että oikeasti edellytykset hyvään elämään on de facto vaan paljon huonommat, etenkin jos on koko raja halvaantunut. Mutta että pitäisi vaan tsempata, pitäisi koko ajan vaan olla silleen, että vaikka on huono olo, niin pitää vaan jaksaa grindaa ja pitää vaan jaksaa painaa ja pitää vaan jaksaa olla iloinen ja nähdä the bright side of life. Ehkä siinäkin näkyy tämä, mistä me puhuttiin aikaisemmin, tämmöinen niin kuin liikayksilökeskeisesti sinun pitää jaksaa, että mitä jos sekin menisi enemmän. Niin kuin mä oon yrittänyt tuoda tänne Suomeen semmoista mallia kiusaamisen, että puhutaan ala-asteita lapsista, alakoulusta. Lapsi joutuu kiusatuksi. Äiti soittaa vihasena, että mun lasta kiusataan koulussa. Se on vatsakipunen aamulla, se ei halua mennä kouluun. Niin sitten sellainen malli on olemassa, jonka nimi on kannustusryhmä, jossa tämä koulun työntekijä, onko se nyt sitten koulukuraattori tai joku tämmöinen, se niin kuin kerää pienen porukan oppilaista ja tekee niistä tämmöisen kannustusryhmän sille kiusatulle. Että niin kuin se lapsi, joka on onneton sen takia, että sitä on kiusattu, niin se saakin yhtäkkiä ison leudan kavereita. Ja ne ei ehkä ole sen kavereita eikä halukkaan olla sen kavereita, mutta ne on suostunut siihen, että ne pitää huolta siitä vähän aikaa, ainakin sen aikaa, että se niin kuin alkaa taas pärjää koulussa. Niin joku sanoo sille moro aamulla ja joku syö sen kanssa eväitä, kun ulkomailla syödään eväitä koulusta, mutta istuu samaan pöytään syömään lounasta tai jotain ja joku pelaa sen kanssa jalkapalloa sitten välitunnilla. Niin tässä on niin kuin tämmöinen esimerkki siitä, että sen sijaan, että se kiusattu oppilas ohjataan johonkin terapiaan tai rankaistaan niitä, jotka on kiusannut sitä, niin ajatellaankin asia kokonaan toisella tavalla, että rakennetaan tämmöinen yhteisöllinen tuki ryhmä tälle ihmiselle. Eikö sama voisi päteä moniin muihinkin vaikeuksiin, mitä on elämässä? Täällä on muuten saatu erinomaisia tuloksia. Onko? Mä olin just kysymässä. Joo, niin kuin tyyliin 90% on viikossa tai kahdessa. Niin kysytään lapsia, että no miten? Ihan hyvin menee. No ei kai se mikään ihme, että hyvin menee, kun sulla on 5-8 niitä luokkatovereita, jotka on tässä tukiryhmässä. Se on vielä ehkä kiva ymmärtää, että se opettaja tai koulukuraattori, joka kerää sen ryhmän, niin se saa ne nimet siltä lapselta, jota kiusataan ja se tahallaan pitää huolen siitä, että siinä tukiryhmässä on myös sellaisia oppilaita, jotka on kiusaaja. Jos ei ne nyt ole kiusaajia, niin ainakin ollut jotenkin inhottavia tätä kohtaan. Ja sitten se on niinku sekaryhmä, että siinä on niinku vähän kavereita ja vähän kiusaajia. Ja sitten ne yhdessä miettii, mitä ne voi tehdä ikään kuin tämän kouluviihtyvyyden parantamiseksi. Minusta se on niinku mielenkiintoinen idea ja sitten kun se
ne tulokset on niin hämmentäviä, että täällä oli just Malmöstä yksi vararehtori meillä Suomessa puhumassa tästä. Hän sanoi, että kyllä se niin kuin yli 90% on kahdessa viikossa. Viimeistään yhdessä viikossa on jo usein jo heti paljon parempi, mutta kahdessa viikossa se on jo niin kuin, ja sitten se ehkä jatkuu 3 viikkoa, mutta kuitenkin lopetetaan sitten se projekti. Ja tavallaan, että jos ne lapset pystyy tekemään yhden oppilaan elämän niin kuin helvetiksi, niin ne ihan samat kakarat pystyy tekemään sen myös iloiseksi ja onnelliseksi. Ja ne osaa sen taidon. Ja jos opettaja vaan osaa oikeasta narusta vetää, että saa ne niin mukaan siihen juoneen. Ja siinä on se hyvin tärkeää, että se opettaja sanoo niille oppilaille, että haluatteko te auttaa mua? Mun tehtävä on pitää huolta, että kaikki viihtyy täällä koulussa. Mä oon kerännyt teidät nyt tähän, että haluaisitteko te auttaa mua, kun tää Ella tai joku, mikä sen nimi on, sen tytön tai pojan, joka ei viihdy. Oletteko te huomannut, että Ella ei oikein viihtynyt koulussa, että sillä on ollut niitä poissaoloja ja kaikkea. Joo, he on huomannut. No, haluatteko te auttaa mua auttamaan sitä viihtymään? Okei, mitä me voidaan tehdä? Niin, mitä te voitte tehdä? No mä voisin tehdä sitä, no mä voisin tehdä tätä, no mä voisin tehdä tätä. Sitten ne rupeaa miettimään, mitä ne voi tehdä. Sitten jos ne tekee sen, niin totta kai se alkaa viihtymään. Niin tässä olisi vähän niin kuin sama, että okei, mä ehkä lähdin vähän kaukaa liikkeelle. Mutta sitten jos sä ajattelet mitä tahansa muutakin ongelmaa elämässä, kun joku ei viihdy elämässä, haluaa vaikka itsemurhaa suunnittelee tai joku on masentunut eikä käy koulua ja joku on ahdistunut eikä halua nähdä ihmisiä ja joku viiltelee itseään jossain ihme tunnetiloissa, niin sittenhän voisi ajatella vähän niin kuin, että voisiko se ratkaisu olla enemmän samantapainen kuin mitä tuossa koulumaailmassa on käytetty. Hmm. Joo, tämä nivoutuu niin moneen asiaan. Tai siis musta tuntuu, että niin kuin iso osa poliittisesti keskustelusta on aika lailla sitä, että kuinka paljon, mikä on yhteisön vaikutus yksilöön ja mikä on yksilön vaikutus yhteisöön. Ja tämä jakaa oikeasti jo vasenta. Ei tarvitse mennä siihen nyt, mutta mä haluaisin kysyä sulta elämäntaidoista. Yksi semmoinen elämäntaito, mitä mä pidän aika tärkeänä ihan kaikille ihmisille, katsotaan, oletko samaa mieltä, on jonkunnäköinen itsetietoisuus kautta itsevarmuus. Et jos ei kenestäkään muusta ole varma, niin ainakaan ei se, että on itsestään tarpeeksi varma, että kokee olevansa oikeutettu ottamaan ne paikat, mikä itselle kuuluu ja kokee saavansa sanoa, mitä mieltä on ja sanoa ei silloin, kun haluaa sanoa ei ja tai sanoa kyllä silloin, kun saa sanoa kyllä. Ja tämä on aika tärkeä taito. Miten ihminen, nuori ihminen yleensä varmaan tässä tapauksessa, niin voisi alkaa rakentaa itselleen hyvää itsetuntoa. Ja mitä se vaatii yhteisöltä, että ihminen voi kasvaa semmoisessa ympäristössä, missä se voi saada hyvän itsetietoisuuden ja itsevarmuuden? Aika hyvä kysymys, joo. Että olisiko se ratkaisu sitten kaikille 20 vuotta terapiaa, että ne sitten vähitellen löytää jo vuodet vieri. Nyt on 20 vuotta mennyt, nyt mä oon jo sanonut kerran ei yhdelle ihmiselle, joka sanoo mulle, että mun pitää tehdä sitä tai tätä tai tuota. Kyllä mä oon varmaan samaa mieltä, ei kai tuosta voi olla eri mieltä, että ihminen voi paremmin, jos se osaa pitää puoliaan ja jos se uskoo itseensä, ennen puhuttiin itse tunto oli muotisana, sitten tuli joskus sanottiin itse luottamus, nyt sanotaan growth mindset, mikä se on kasvun asenne, on tämmöinen uusi termi, mikä on sieltä Carol Dweckiltä tullut. Ja sitten on Banduralla oli tämmöinen kuin self-efficacy, mikä se oli suomennettu eräänlainen itseluottamus, mutta aina vaihtuu se termi, mikä on niin kuin muotia. Ja mulla tuli mieleen yksi tarina, mä oon kehittänyt niitä työkaluja just lasten tukemiseen ja auttamiseen, niin yksi opettaja kertoi, että hänellä oli luokalla semmoinen tyttö, joka oli niin negatiivinen, että hän haukkui itse. Ja on sellaisia lapsia, jotka niinku haukkuu itse,
varmaan aikuisiakin, että mä oon tyhmä, mä oon idiootti, miksi mä oon tämmönen. Varmaan se siitä johtuu, kun mulla oli sitä ja tätä. Ja koko ajan haukkuu itseään. Tämä tyttö oli sitten semmoinen, että se oli haukkunut muitakin, että se oli erittäin epäsuosittu sitten siinä kaveripiirissä, kun näki kaikissa, näki itsessään ei mitään muuta kuin vikaa ja näki muissakin vaan ei muuta kuin vikaa. Niin ei se ole hyvä henkisesti, jos ihminen on semmoinen asenne. Tämä opettaja oli sitten innostunut tästä muksuoppi-ideasta, eli tästä, että lapset voi voittaa ongelmia harjoittelemalla taitoja. Ja hän oli sitten sanonut sille oppilaalle, onko tämä nyt sitten ollut joku 12-vuotias tai 10-vuotias tyttö, ja sanoi, että mä haluan, että sä opettelet yhden taidon. Sun pitää oppia niin kuin näkemään itsessäsi jotain hyvää, se oli sanonut sille, että mä annan sulle tämmöisen kirjan, tämmöisen vihon, ja tänne sä saat ruveta kirjoittaa, ja joka päivä, vähän niin kuin positiivista psykologiaa, sun pitää kirjoittaa tänne 3 juttu, mitä sä oot tehnyt, mikä on mennyt hyvin, missä sä oot onnistunut. Niin kuin, että semmoista tiettyä itserakkautta pitää olla, tai itsearvostusta, miskä sitä sanoo. Sitten se selitti sille sen jutun ja se tyttö lupasi yrittää, mutta kun se tuli seuraavan päivänä sitten kouluun, niin ei siinä ollut mitään. Ei se osannut sanoa. Ei hän ole missään onnistunut. Päinvastoin hän on tyhmä ja hänestä ei ole mihinkään ja muu. Sitten opettaja sanoi, no mä autan sua, mietitään yhdessä, niin että me saadaan siihen ne 3 kirjoitettua. Sitten ne sai ne 3 kirjoitettua. No nyt yrität sitten seuraavana. Tuli taas ihan tyhjä, oli sekin sivu, sitten sen päivän sivu, ei siinä ollut mitään. Opettaja oli kärsivällinen, sitten se auttoi sitä taas ja taas ne keksi jotain 3 pientä juttua, mitkä oli niin kuin sinä päivänä onnistunut. Ja viikon se opettaja joka päivä. Mä tiedän, onko se sitten 5 päivänä, mutta se joka päivä se sen kanssa kävi läpi, että antoi sille yksilöllistä aikaa sitten sille tytölle. Ja niin ne aina syntyi sinne ne 3 sitten, ja kun viikko oli mennyt, niin ensimmäistä kertaa se tyttö oli onnistunut sitten harjoittelemalla, niin treenaamalla tekemään siihen. Toi ehkä vastaa vähän sun kysymykset ja yhteisö, että kyllähän se, niin kuin se tyttökin tarvitsi jonkun ihmisen, joka opettaa tai auttaa sitä näkemään itsessään jotakin hyvää. Ja sitten se oppikin niin hyvin, että sitten kun ne juhlisti sitä, että hän on oppinut. Ja sitten kun se opettaja kysyi, no mikä se seuraava taito, minkä sä haluat opetella. Nyt kun sä osaat jo, no en mä tiedä kuin hyvin se osasi, mutta kuitenkin se oli nyt iloisempi ja se oli onnistunut. Ja onnistui. Se onnistui siinä. Sitten se oppi ja ne juhlisti sitä osaamista ja opettaja kysyi, mitä sä seuraavaksi haluat opetella. Hän haluaa opetella sanomaan muista lapsista, että missä ne on onnistunut. Että hän antoi sitten sille nimeksi, oliko se prinsessataito tai jotain. Ei kun se oli prinsessataito, oli se ensimmäinen, mutta oli sitten kuningatartaito tai jotain. Lapset niin kuin voi tykätä tämmöisestä ideasta, että kyllä mä oon samaa mieltä siitä, että ihminen kaipaa, tai ihminen voi paremmin, jos hän niin kuin vähän siinä on sitä itseluottamusta. Mutta se itseluottamus varmaan ei ole ihan niin kuin sun pään sisäinen juttu, se on vähän kanssa tekemistä. Joo, se on lahja myös muilta. Niin, koska sitten kun se tyttö oli opetellut sanomaan niin kuin itsestään positiivisia asioita sen opettajan valmennuksessa, joka kesti, että sinun on opittava, minä autan sinua. Niin sitten se oli jo heti vaikuttanut siinä hänen suhteisiin muihin lapsiin. Ja sitten varmaan alkoi tulla niin kuin positiivista palautetta, koska ne muut lapset oli sanonut sille opettajalle, että se on ollut nyt kivempi tai se on ollut niin kuin mukavampi. Mm. Tietenkin oli jo ilmeisesti ollut hyvinkin ilkeä ja inhottava kaikille. Joo. Joo, ei siis toi on, eli onnistumisten kautta totta kai se ei ole pelkästään yksilöstäkin, ei voi itsevarmuudesta tai itsetunnosta, jos se on terveellä pohjalla, niin ainakin mulla on semmoinen käsitys, että oletus on se, että sehän pitää totta kai perustua johonkin käsitykseen, joka on todellinen. Että se voi olla itsevarma jostain asiasta, joka ei sit maailmassa pidä mitenkään paikkansa. Niin. Mutta siinä on semmoinen jännä juttu, että mä muistan tämän, mä tein stand-upia joskus myöhäisteinenä ja mun early 20s. Mä opin siellä semmoisen, niin kun, jotenkin tämä on jäänyt mun mieleen, mä ehkä ottanut tämän puheeksi myös aikaisemmin, mutta stand-upissa hauska on se, että kun menee lavalle kokeilemaan uutta vitsiä,
niin mä en ole pystynyt harjoittelemaan sitä muualla, koska ainoa vitsin hauskuuden määrittely on se, että pitääkö yleisöstä hauskana. Että sitä pitää treenata yleisön edessä. Mutta mullahan ei ole käsitystä siitä, että onko tämä hauska vai ei. Mähän saan sen varmuuden siitä itse vitsistä vasta sen jälkeen, kun mä oon esittänyt sen. Mutta se vitsi ei lähtökohtaisesti tule olemaan hauska, ellei mä esitä sitä itse varmasti. Ellei mä tuu sinne itse varmana esittämään sen. Niin sitten kysymys on se, että no mihin se itsevarmuus perustuu? Jos mä en vielä saanut yhtäkään signaalia mun ympäristöltä siitä, että tämä pitää paikkansa vai ei. Mutta silti se itsevarmuus, se vähän ehkä enemmän juurtunut itsevarmuus, ehkä itsevarmuus mua kohtaan eikä sitä vitsiä kohtaan, on se, joka määrittää sen, että pärjääkö se ylipäätään se vitsi. Ja toi on jotenkin niin kuin ihan hauska insight, mitä mä en ole unohtanut. Ja tavallaan toi voi sanoa silleen, että no fake it till you make it, mutta ehkä se vielä syvempi näkemys on se, että itsevarmuuden voi löytää jostain vielä vähän syvempää. Se on mielenkiintoista, mitä sä sanot. Mä oon miettinyt myös joitakin stand-up-koomikkoja, kun ne on niin hauskoja. Sitten jos niin kuin lukisi vaan tekstinä sen, mitä ne sanoo. Joo. Se on mitään hauskaa. Etkö se paljon perustuisi näyttelemiseen ja ajoitukseen ja kaikkeen. Sitten mä oon monta kertaa miettinyt noita kaikki maailman saarnamiehiä, mitä motivational speakers. Mä oon kuunnellut joitakin motivational speakers, näitä, jotka laskuttaa paljon ja joilla on hirveästi niin kuin kuulijoita. Ja mä sanon nimenkin, se on se Anthony Robbins, mitä mä oon vähän seurannut. Mä oon kerran ollut semmoisessa live-tilaisuudessakin, missä se oli. Ja sit mä oon niinku, mitä se sanoo? Et kun siinä on niin hirveä hybris siinä päällä ja jengi nousee ja huutaa ja Ja sit sä oot niinku, mitä se sanoo? Se piirsi jonkun kolme niinku tuommoista ympyrää sinne flappille. Mietitään, mitä se nyt oikein sanoo. Pysähdytään tähän ja sit ei siellä ole mitään niinku. Se ei sanonut mitään, mutta se tyyli ja tapa oli niin valtava hieno, että ihan kuin ikään kuin ihmiset olisi niin kuin enemmän, että ei ne siis se olisi voinut puhua vaikka jotain vierasta kieltä, mutta kun se olisi niin, itseluottamus on ollut niin valtava, että siinä mielessä tämä sana karisma, jota on peräänkuulutettu, että ihmisillä pitäisi olla karismaa ja näin, niin mä oon ollut vähän niin kuin, ootko varma? Eikö karisma ole pelottavaa? On. Että karismahan on hirveän pelottavaa, jos ihmisillä on karismaa. Ne pystyy tekemään kamalia asioita, itse niin kuin Hitler ja kaikki tämmöiset. Niin mä en ole yhtään niin varma, että se karisma on niin kuin peräänkuulutettava asia. Että ehkä tämmöinen, meidän pitäisi tänä aikana enemmän olla kiinnostunut faktan tarkistamisesta ja kriittisestä ajattelusta. Ja nyt on niin kuin valtavasti kaikki uskonlahkoja, tulee koko ajan jotain ihmelahkoja, niin nythän meidän pitäisi niin kuin oppia just, että me oltaisiin aika varovaisia kaiken maailman karismojen kanssa. Kyllä. Sun pitäisi lukea, mä en tiedä kiinnostaako lukea filosofiatekstejä, mutta Harry Frankfurt, Princetonin yliopiston emeritusprofessori filosofiassa, kirjoitti tekstin ja kirjan On Bullshit, mikä on mielestäni tosi hyvä kirjoitus, puhuu just tästä, että olemassa totuus, mikä on totuus, kaikki tietää mikä totuus on, sitten on vale, joka on totuuden tahallinen tietoinen vääristymä, sun pitää tietää mikä totuus on, jotta sä voit valehdella. Eikö näin? Eikö vain? Ja sitten on paskapuhe, jolla ei ole niinkään väliä. Paskapuhe on vaan puhetta. Se ei ole, sille ei ole niinkään väliä, että onko se totta vai ei. Se on jompaa kumpaa. Se voi elää niiden kahden välissä. Sen pointti ei ole kertoa mitään faktaa tai mitään asioiden oikeaa tilaa tai väärää tilaa. Sen paskapuheen pointtina on projisoida joku käsitys siitä puhujasta itsestään. Että mä oon näin itse varma, mä oon näin karismaattinen, mä oon näin kyvykäs, mua kannattaa seurata, mua kannattaa kuunnella ihan sama mitä mä sanon, vaan koska mä oon olemassa myös hyvää paskapuhetta. Esimerkiksi ihmiset, rakastuneet ihmiset saattaa sanoa mitä tahansa toisilleen, niin kuin kaiken näköisiä juttuja, mitä ei välttämättä niin kuin faktuaalisesti pidä paikkansa, mutta sä oot niin rakastunut, että sä tarkoitat sitä. Yksi tuttu sanoi, että yksi tuttu sanoi, kun se oli eroamassa sitten siitä miesystävästään, se sanoi, mä en ymmärrä, miksi mä nauroin niitä sen vitsejä.
sisäikäisen. Niin, koska en ole, mutta rakastunut. Ja se on ihan hyvä asia. Hän ikinä nauraisi sellaisille vitseille. Miten mä nauraisin sellaisille vitseille, kun joo, oli rakastunut? Mut toi on varmaan aika tärkeä, mitä sä sanot. Me on joskus kanssa tehty sitä, että ihmiset on käynyt jollain luennolla. Hirveän hyvä luento. Aivan mahtava luento ja ihana luennoitsija. Ja ai jaa, no mitä siellä opittiin? Ei oikein mitään jäänyt, mutta se oli niin hyvä esitys. Joo. Ja ihmiset hullantuu tuosta liian herkästi, se on totta. Mutta sitten toisaalta. Mä en myöskään halua elää maailmassa, missä kaikki ihmiset, joita kiinnostaa totuus, kiinnostaa faktat, on täysin epäkarismaattisia. Se on myös jollain tavalla semmoinen niin kuin diili paholaisen kanssa, mikä kannattaa tehdä, että osaa myös pelata sitä peliä, jos on integriteettiä. Mutta joo, vielä, tämä on aika pitkä jakso ja tätä on kiinnostavaa jatkaa myös. Ei joudut jakaa tämän kahteen osaan. Ehkä. Mutta vielä yksi kysymys. Tai yksi tämmöinen teema ainakin. Me ei olla kollegoita, mutta meidän duuniin, molempien duuniin kuuluu kysymysten kysyminen. Ja sulla on tietysti vähän erilainen tapa kysyä kysymyksiä kuin mulla. Sä haet niillä takaa eri asioita kuin minä. Mutta sä oot silti varmasti myös semmoisten tilanteiden edessä, missä sun pitää haastaa niiden ihmisten maailmankuvaa, käsitystä joko itsestään tai maailmastaan. En tiedä, onko näin. Mutta miten sä kysyt semmoisia haastavia kysymyksiä, jossa sä pelkäät, että ihminen voi loukkaantua, jos niiltä kysyy haastavan kysymyksen? Mä voin koittaa antaa esimerkki, jos tähän on liian vaikea vastata, mutta tuleeko sulla ajatuksia mieleen? Mulla tulee, koska mä oon tehnyt niitä oppikirjoja tuosta ratkaisukeskeisestä ja siinä on niin eri kysymystyypit ja joo, näin kysytään. Yksi kysymystyyppi, mikä on en tiedä kuinka keskeinen, mutta se on niin kuin ratkaisukeskeisen työskentelytavan yksi kysymystyyppi. Ja se ehkä tulee lähimmäksi tätä konfrontaatiota, jossa niin kuin joku ihminen sanoo jotain sellaista, mikä ei ole hyvä. Et esimerkiksi kun minä kasvatan poikaani, niin minä lyön häntä tai... Sitten sun tekisi mieli sanoa, että älä nyt helvetti lyö omaa poikaasi, että se on jo laissakin kielletty. Kyllä. Ja muuta. Sä haluaisit niin kuin konfrontoida sen ihmisen. Ja se on niin kuin luontainen voimakas tarve. Aina kun se kuulee jotain, se on rikollista tai jotain väärää. Tämä tuntuu velvollisuudelta. Joo, melkein, että mun on pakko tehdä. Niin. Mä menen lastensuojelun ilmoituksen tekemään, on poliisille kerrottava tai vähintään kollegojen kanssa puhuttava tästä. Että mun on niin kuin saatava se viimeinen tajumaan, että se on väärässä. Niin sitten tähän Inzukinberg, joka oli tämän yksi näistä kehittäjistä, niin hänellä oli sitten semmoinen kysymys, jota mäkin olen yrittänyt sulatella, kun se on aika jäänyt, kun se kysyy, että sulla täytyy olla hyvä tarkoitus, kun sä teet noin. Se on se kysymys, että mikä se hyvä tarkoitus on, minkä takia sä teet noin. Niin sitten se ihminen sanoo, joo, mä uhkaan sitä, mä laitan sen tämän rangaistuksen mä määrään tai lyön lastani tai teen jotain semmoista, mitä ei pitäisi tehdä. Sen takia, että mä haluan pelastaa sen lapsen siitä, että se joutuu huonolle teille tai jotain. Nyt tämä terapeutti niin kuin on saanut selville, että sulla on hyvä tarkoitus. Sun keino on kyllä ihan päin seiniä ja se on ihan perseestä, mutta mä yritän saada selville, mikä sun hyvä tarkoitus on siellä takana. Jos mä saan sen hyvän tarkoituksen selville, niin ehkä meillä on paremmat mahdollisuudet ruveta juttelemaan niistä muista keinoista, millä sen saman hyvän tarkoituksen. Mutta siinä pitää sanoa, siis sulla ei sanota, että sulla on varmaan joku tarkoitusperä, mitä sä ajat takaa, vaan mikä sun hyvä tarkoitus. Sä oletat, että siellä on joku hyvä tarkoitus siellä takaa. Kyllä. Ja siis, että mikä se sun hyvä tarkoitus on, niin sitten jos voisi löytää jonkun muun tavan toteuttaa sen hyvän tarkoituksen, niin sitten ei tarvitsisi konfrontoida tai pitäisikö sanoa, tämä on vähän erilainen tapa konfrontoida ihmisiä. Tämä on tosi, tosi, tosi jännä vastaus. Siis tämä kertoo jotenkin niin paljon, no
ehkä tämä on kertonut ihmisestä läpi aikojen kaikkea, mutta jos puhutaan niin kuin nykypäivän keskustelukulttuurista tai ylipäätään politiikasta, niin meillä on ehkä semmoinen käsitys, että ihmiset, jotka on samaa mieltä kuin me, niin heillä on hyvät tarkoitusperät. He haluaa parantaa maailmaa, he haluaa enemmän oikeudenmukaisen maailman ja enemmän hyvän maailman ja enemmän bla bla bla, kaikki muut hyvät adjektiivit. Ja sitten jos sä näet ihmisen, joka on täysin eri mieltä kuin sä, niin me oletetaan, että he ei välitä tästä maailmasta, he ei välitä tästä maasta, he ei välitä meistä, he haluaa pahat aikeet. Ja se on se lähtökohta, että meillä on hyvät aikeet, heillä on pahat aikeet. Ja ei se ole minkään näköinen tapa löytää minkäännäköistä yhteistä pohjaa, eikä edes yhteistä pohjaa erimielisyydellä. Miten olla järkevästi mitenkään eri mieltä jonkun ihmisen kanssa, jos ei edes koe ymmärtämään niitä aikeita siellä taustalla, vaikka nimenomaan olisi keinoista täysin eri mieltä. Niin, että se, ja ainakin se, että jos vähänkin vihjaa, että sulla on pahat aikeet, sä oot itsekäs, sä haluat vaan valtaa, sä haluat alistaa, sä haluat tuskaa muille, sä haluat kostaa, kaikki tämmöiset. Niin sä niin haluut. Sä haluut jotain. Ja, sulla on niinku paha, sä oot niinku pirun puolella tavallaan. Joo. Niin aivan varmasti se katkee se niinku yhteistyö siihen, ja tietenkin jos toimii terapeuttina, niin ei ole varaa ruveta vihjailemaan ihmisille. Niillä on pahat aikeet. Ne äänestää jaloillaan hyvin nopeasti. Mutta tässä on jotain järkeä, että tosiaan yritetään miettiä sitä, että mikä sulla on se hyvä tarkoitus tuossa takana. Ja sitten sen jälkeen on helpompi ruveta miettimään, voisiko tuon saman saada vähemmällä kärsimyksellä aikaiseksi tuon saman. Kyllä. Koska ainakin, no nyt kun tulee muista kulttuureista ihmisiä, niin ne varmaan lyö lapsiaan, koska siellä on monissa kulttuureissa ei ole edes kielletty. Kiinassa saa lyödä lapsia, selkäsaunat kaikki on sallittuja. Mm. Kun ne tulee tänne kulttuuriin, niin tietenkin meidän tekisi mieli sanoa, että koittakaa nyt ihmiset hyvät ymmärtää, että on kielletty tässä maassa ja tuollaista ei tehdä. Mutta voi olla, että se onnistuu paremmin, jos vähän ensin yrittää ottaa selville, mikä se ihmisen hyvä tarkoitus siinä väärässä toiminnassa on. Kyllä. Ei vitsi, miten jännä vastaus. Joo, siis toi herättää kyllä tosi paljon ajatuksia. Meidän pitää kyllä laittaa tämä purkkiin tämä jakso ihan just, mutta sun työssä sä yrität rakentaa siltoja, se on hieno asia. Mä tykkään erimielisyyksistä. Mun mielestä ne on tärkeitä tämmöisissä yhteiskunnallisissa keskusteluissa. Ei pidä, mä en tykkää myöskään semmoisesta niin kuin ylipositiivisesta keskustelukulttuuri-yhteistyöhengestä, missä ei erimielisyydet nähdään jotenkin epäterveenä, että aina pitäisi löytää niin kuin yhtenäisyyksiä. Musta yhtenäisyydet on hyviä asioita, koska niihin voi kiinnittää tietynnäköisen kunnioituksen ja luottamuksen. Ja niiden päälle sitten rakentaa ja käsitellä oikeasti niitä vaikeita erimielisyyksiä. Ja mä oon huomannut myös näissä haastatteluissa välillä, kun oon puhunut ihmisten kanssa, joiden kanssa en ole samaa mieltä tai joita haluan haastaa, että ei pidä olettaa että heillä on pahat aikeet. Ehkä päinvastoin pitää nimenomaan olla utelias niistä, että mitä hyviä tarkoituksia mä itse asiassa aion muistaa. Hyvä tarkoitusperä, joo. Ja sitten kun on kuunnellut niitä, niin voi itse asiassa jopa niin kuin aika suoraakin olla kriittinen tarkoitusperistä, koska ymmärtää, että tässä ei keskustella sinusta ihmisenä, vaan meidän näkemyksistä. Kun taas jos mä en tekisi sitä ensimmäistä, tai jos ei hyväksyisi sitä, että ihmisillä saattaa olla hyvät tarkoitusperät huonojen aikeiden takana, niin siitä tulee yhtäkkiä tosi henkilökohtainen siitä erimielisyydestä, että sä vihjailet tällä erimielisyydellä, että mä oon paha ihminen. Joo, toi on just noin. Joo. Ja se olisi kans yksi kansalaistaito, mitä voisi ehkä kouluissakin opettaa, ehkä jossakin koulussa opetetaankin, että lapsetkin oppisi, että ne voi olla jostakin asioista eri mieltä, ne voi keskustella siitä eri mielestä ilman, että niiden pitää sanoa, että sä oot kusipää. Niin. Tai sä oot idiootti. Jos sä uskot tommosia hölmöjä juttuja, niin sähän oot tyhmä kuin saapas. Ja siihen se loppuu se keskustelu, että vois sanoa, että kerro mulle, mistä sun mielipiteet on tullut. Että kun sä oot niin eri, sä ajattelet tästä niin kauan eri lailla kuin minä, niin mä olisin vaan utelias kuulemaan, että mistä sun juontaa sun käsity. Haluatko sä kuulla, mistä mun käsitykset juontaa? Se olisi niin kuin, voisiko sanoa, sivistynyt tapa olla eri mieltä ihmisten kanssa, olla kiinnostunut siitä, miten he
he ajattelee, sen verran kiinnostunut, että hekin voisi olla vähän kiinnostuneita siitä, miten sä ajattelet. Mutta sekin voisi olla kansalaistaito, se erimielisyystaito. Miten hyvin osaat olla toisen kanssa eri mieltä ilman, että te riitaannutte koko lopuksi elämäksi keskenään? Mm, kyllä, jep. Vitsi, tässäkin voisi puhua jakson verran. Tästä tulee paljon sanottavaa, mutta tämä jakso on tässä. Kiitos. Kiitos. Erittäin paljon Ben Furman, että tulit vieraaksi. Ja kiitos katselijat, kiitos kuuntelijat, kiitos, että seurasitte mukana tähän asti. Kommentoikaa, jos jakso herätti ajatuksia. Tilatkaa kanava, muistakaa arvostella meidät podcast-alustalla. Moi moi.